Mennään. No niin, vielä toiseen päähän sitten. Sitten voit silleen sukeltaa niin kuin se sukeltaa. Hyvä. Noin. Sitten taas toiseen. Koitahan kuin lujaseen kanssa. Vai sukellat se siitä? No niin. Hyvin menee, hyvin menee. Nyt tulee Kirillkin. Noniin, noniin. Sille vitsi. Dus. Hyvä poseeraus. Noniin. Kirill oikein poseeras. Noniin. No, tehdään uudestaan. Tehdään uudestaan tuo äsken loikki. Rappuseen. Noniin. Noin. Noniin. Sitten me otetaan semmonen sukellus. Siitä ne oppii. Noniin. Tää on hyvä koulu. Aha, sieltä tulee vauhtia. Näytä Taimi, miten se ui päästä päälle. On se uinut jo. No, Kirill. Pistä. No niin, nyt tulee sammakkomies. Näytähän miten se ui selkään. Miten se on sanotaan teille sen selkään? Joka on oikeasti. Noin. Tää vähän maistuu. Noniin, joo. Sano niin jotain. En sen. Muistu.